Ja tämmöisessä Oulangan kansallispuiston maisemassa kyllä jumalalta. Tänne voisi melkein vaikka muuttaa. Tänne ei kuulu satana minkäännäköisiä näitä auton eikä minkään moottoriajoneuvon ääniä. Ja mulla on nyt Oskun kanssa täällä laiturilla. Tämä on todella hienolla paikalla, Oulangan kansallispuiston leirintäalue. Osku kävi tuossa hetki sitten kahalaamassa ja tultiin tuossa noin puoli tunti, parikymmentä minuuttia sitten. Tultiin Notskilta grillailemassa. Osku, älä mene sinne, kun sä tuut autoon vielä. Sä oot ihan märkänä sitten. Ei mene. Ja hetki sitten tultiin grillailemasta. Tämä on kyllä todella hienolla paikalla. Kuva puhukoon tai video puhukoon puolestaan.